Täällä jo on aika jälleen jatkaa matkaa kohti mestaruutta, joka siis oikeasti siis just mietin tässä, niin mä oon kuullut, että ne, jotka viime vuonna oli helposti ykkösdivarin mestareita ja nyt taistelee jossain kolmosdivarissa, niin onko se taso niin kova? Kuulostaa kokonaisuudessaan aika hirvittävältä, mutta katsoo kuinka korkea tässä sitten lopulta ykkösellä pystyy edes pääsemään. No, tiimi on sama, mutta seiskadivaria lähdetään nyt koittamaan tässä kahden pelin verran. Muistaakseni edellinen episodi oli aika hyvää kamaa tällä huippunopealla tiimillä. Ja sille haetaan nyt jatkoa. Yhteys hyvä. Kuulostaa sen mukaiseltakin. Franz Schubert. Tää on joku saksalainen varmaan. Tai no en tiedä, voi olla sveitsiläinenkin. Joo, joku Seaweberi. Joo. McDavid. Mikä? Hei, teeksä siellä mitään? Ja sama. Ja heti siitä YV:lle. Puoli minuuttia pelattu ja jätkää ees näitä pelaavan. On se ovela. On se ovela. Pisti vaan L1-set maahan siitä ja ei mihinkään. Tää tulee Myers. Ja 1-0 siitä. Kiekko jäi mukaan aika onnekkaasti. Etten jopa sanoisi. En valita. Tästä näin Sharpilla. Jätkä tuli päälle. Mutta silti sai mut kiinni. Juu. Pahalta näyttää. Ja heti tuli maali niinku ekalla vedolla siltä. Just sillä Weberillä. Jaa. Lämäriä takakulmaan. Ja taas vähän ohi. No mutta, katsotaanko seuraava veto taas maali. On. On maali. Mitä? No niin jo multakin näköjään. No, ei tässä jatketa peliä. Käyttää tuota L1:stä oikeesti. Ja se saa mut oikein kiinni. Hei, Campbell. Sä oot hyökkäävä pakki, sun pitäisi olla ekspertti noissa. Sulla nyt sä et oo. Et saa kiinni. Siellä on, mutta kun ei. Ei ollut maali. Kolmas veto herralla pelissä. Eikä ollut maali. Ja siitä maila. Mitä oli se maali kuitenkin? No niin. Tästä yhtäkkiä johtoon jälleen. Mä ajattelin, että se olisi maalivahdin häirintää ja sit se vaan liruu sieltä jotenkin tolleen ihmeellisesti. 9-3 laakoksi, 3 vetoa ja 2 maalia. Hyökkäys oli aika hienot 47 sekuntia, mahtavaa. Mikä tässä mun kiekkokontrollissa on muuttunut? Mä yhtäkkiä osaan pitää kiekko, mut hei, hei. Tää on seiskadivari. Et sä nyt oikeesti voi yleistää tätä ykkösdivarin tasolle. Halo? Joo, ohjaus. Nice. Siitä niin läpi, kyllä. No niin, vedetään rystyveivi. Mitä? Ei toi ollut rystyveivi. Hei, mä ihan aikailin tossa, mutta tää lakittaa tällä hetkellä ihan älyttömästi. Jätkä pisti speed-testit päälle. Oikeastaan tuli ihan kauheita. Nyt se vaan tyytyy heittele kiekkoa tonne maalille, koska se uskoo, että täällä lagipiikillä niin sieltä pääsee helposti tuleekin tai jotain. No. Heittäis vaan sitä kiekkoa nyt. Ei voi olla. Ja sit se käy just näin. Hei, mihin laki katos? Mihin se katos? Mene siitä, kun ei. Lämäri syöttö reboundista. Miksi tää kaporkki ei liiku? Näittekö sä ton tilanteen tossa? Se ei liikkunut käytännössä ei mihinkään. Mitä sä tossakin koitit, mutta kun ei siltikään. Siis se vaan oikeesti vetelee jostain puolesta kentästä ja sitten ne menee sisään kuitenkin. Tommoset erot hyökkäysalajassa. En mä tiedä mitä mä keksisin tässä. Nyt siitä niin tee! Eikä tee! Tyhjä maali odotti! Mikä toi oli? Tommosia taas lörtsyjä siitä nyt, mutta kun... Mikä toi sen jätkä tuolla maalissa on? Mutta YV kuitenkin. 9-2-8 jäljellä. Hei, nyt otetaan taas aika lisää tässä. Tässä vaiheessa. Tää on nyt tätä oveluuden multihuipentumaa.
kolmannen erän puolivälissä aika lisä, kun saa ylivoiman. Ja toinenkin vielä, ota siitä, joo, käy mulle. Ei oo totta! Ei voi olla todellista! Ja sit se heitti tommosen veivin siitä. Nyt lähetään Gaborikin voimin kyllä täysillä täältä näin. En mä sulle halun syöttää, mut sit tuli kuitenkin PM. Miksi se voi vaan sinne laitaan syöttää, missä se jätkä on menossa kohta Vantaimer paikkaan, kun sen oli pakko syöttää sinne viivalle. Tää syöttöapu. Brutaalia. No niin, ja näin. Kahdella pikamaalilla olen ratkaisemassa tätä ottelua pikkuhiljaa. Nyt pitää vaan katsoa, että ei tuu noita justiinsa. Noniin, tästä tulee rystyveivi. Ei ehtinyt, no. En mä kelloa kattele. Kersaan uskomatonta 70-vuorin avaus voitolla. Mitä? What if I told you that Sami Vatanen is my best point getter? No niinpä niin. Siirtää hyökkääksi, niin hyvää tulee. Mutta ei toi kyllä pitäis noin tiukka peli olla ollut, että Talbotti vähän sössi tuolla, no en tiedä. Kaikki maalivahdit sössii tässä pelissä. Paitsi se vastustajan. Toiseen peli vaan. Hyö baron, jotain sinne päin nähtävästi. Mark Edward Vlasic. Se on... aika keskiverto pelaaja. Aikkelo about yhtä hyvä Totviaikkeisen kanssa. Ellei se ole sitten World Cupin potki Vlasic. Juu, Sedinit ja... Kutserov. Nyt mennään. Nyt on hyvä meininki. Ei oo totta, miten huonoa peliä. Mä oisin melkein ehkä saanut sen, jos mä oisin tehnyt mitä. Mut olihan tuo ihan amatöörimäinen virhe. Mä ajattelin, että mä voisin ton jyrätä tosta. Nyt tulee kyllä... Ja se rystyveivi, se kuuluu se rystyveivi, kun se ei onnistu. Otetaan pitkä. Eikö tulle pitkää tuosta? Nyt kyllä triggered. Vlasic vaan koittaa. Marlö. Osuu joskus siihen kiekkoon. Lörtsy taas vaihteeks. Nyt alkaa nää jäätymiset taas ihan huolella. No ne pahot jäätymiset. Ja siitä sitten boksi. Ja näin, rebound taktiikalla tasoihin. Vitsi, olen kyllä kehittynyt ovelaksi tässä. Ja oi oi, rääksnaipilla heti seuraavasta vaihdosta. Tulee näitäkin joskus. Nyt on ollut kyllä monipuolista maalia. Siis niinku oikeesti, ei edes sarkasmilla, uskomatonta. Eikä siitä tullut kolmatta putkeen. Ja näin! Kyllä monipuoliset maalit jatkuu ja etkö sä oo jopa lähtemässä? Et, saatat vaan aika lisää, eiks niin? Vantaimerilla siihen päälle seuraava. Kyllä nopsakasti käy ja sitomiset jatkuu. Pitää vaan. No niin, täältä tulee seuraava. 4-1. Ai se oli siinä, okei, no ei sitten. Ai tää video oli sitten tässä taas vaihteeksi. Mitä mä olin sanomassa, niin 4 hyvin semmoista erilaista maalia. Reboundi, dragsnipe, one-timeri, läpeä ja back and forehand. Ei kyllä noin monipuolista 4 maalia tullut vähän aikaa yhdessä pelissä. No, se olikin sitten siinä tältä erää. Seiskelivari alkoi ihan kelvollisesti, etten jopa sanoisi. Tuli siitä taas rakekuittailu. Näkemiin tältä erää katteluissa, mitä sitten Seiskelivarin päätöksessä on mennyt pelit, kun tästä nyt tulee vähintään 2 peliä nyt pelattua off-camera niin sanotusti, jotenka se siitä tältä erää loppas.